Löytyy. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia kostlia. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. You
Katos päivä. No mitäpä laitetaan? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Painu vittuun saada. Jumalauta! Päivä ja tervetuloa Teimon kaappaan. Thank you.
Voi vittu! Kesselin perään nassikka saanut murropaketista ajokortin. Kerrottiinko siinä paketin takana, miten puhalluskokeessa toimii? Ohohoho, sen verran haiseva henki Jantterilta. Kyllä tästä normasti sakko tulisi. Minä olen vaan niin helvetin mukava jätkä, että jätän tällä kertaa kirjattamatta. Näkemiin. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti?
Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Joo, sinä et sitten kaikkia sanu jo. Sinäkin syliini. Kumpi teistä enemmän tahtoo? Voitteko viimeinen arvon antaa rakkauden arvon? Voitteko sen minulle antaa? Tänne teitä mielestäni. Otan teiltä, mitä te minulle annatte. Minä en anna.